Ja tervetuloa viimeiseen Merta Perjantai-live-jaksoon. Tähän alkuun me halutaan kiittää kaikista palautteista ja tarinoista, mitä te olette näiden jaksojen myötä meille lähetellyt. Siistiä huomata, että te olette dikkaillut tosi paljon näistä jaksoista. Tämä on viimeinen jakso, mutta tänään tapahtuu myös hyvää. Tämä on tapahtunut, me julkaistiin uusi biisi Usva. Toivottavasti te olette käyneet tsekkaamassa sen. Se on aivan järjettömän hieno biisi. Viimeisen jakson biisinä on siis Saarna. Ja tää sai eniten ääniä kaikista. Ja Saarna vie meidät vuoteen 2020. Ja alkukesä. Ja mä rupesin kirjoittaa biisiä jo aika pitkälti sen jälkeen, kun iski toi ensimmäinen kova koronalukko. Elikkä Uusimaa meni kiinni ja mitä kaikkea siinä tapahtui ja keikkoja peruuntui hirveä läjä ja sit semmonen pieni pettymys pääsi yllättämään meikäläisen. Ja tää oli mun mielestä oiva valinta meidän tulevan levyn ensimmäiseksi singleksi, koska tässä biisissä korostuu semmonen tietyn näköinen paantunut energia, mitä me ei päästä näyttämään tällä hetkellä keikoille. Niin, ja tää samalla näyttää myös vähän sitä meidän tulevan levyn kirjoa. Että mennään aika laidasta laitaan hyvällä tavalla. Tarinallisesti tää biisi kertoo semmosesta rakenteellisesta hyväksikäytöstä. Varmaan aika monelle tullut elämän aikana eteen se paras kaveri, joka on pyörinyt sun kanssa useita vuosia. Ja sitten niinku salaman iskusta se vaan hävii sun elämästä. Ja sit sä rupeet kuulemaan tarinoita, että sain hänestä kaiken irti, mitä tarvitsin, jotta pääsen itse eteenpäin. Joten tää biisi on sitten vähän semmonen mielenilmaisu hänelle. Mutta kyllä täältäkin sitten sataa takaisin, kärjistettynä. Mutta ei, pidemmittä puheitta. Kiitos näistä jaksoista, näitä on ollut törkeän magee tehdä. Siirretään videokuva treenikämpälle. Saarna, olkaa hyvät. Ja kiitos vielä. Sen mitä